Mikkosen Vesku, Amersport Suomi, Salomon. Hei! Haluan esitellä teille 2 uutta Salomonin suksia, jotka tuomme kaudelle 2011-2012. Sukset perustuvat mekaaniseen pitoon, jolla saadaan voiteluhelppoutta. Ensimmäisenä esittelen teille Equip G2 Micron, jossa kyseinen mekaaninen pito on tehty koko pohjan pituudelle, jolla saavutetaan 100% pito ja 100% voiteluvapaus. Suksi on tarkoitettu kuntoilijoille, hiihdon aloittelijoille, jotka eivät niinkään kiinnitä huomiota siihen, mikä on suksen luisto. Toinen malli on Elite G2 Micro, joka on tarkoitettu hieman aktiivisemmalle kuntoilijalle, aktiiviharrastajalle, jotka haluavat kuitenkin voiteluun helppoutta, jolloin mekaaninen pito on laitettu voidepesän alueelle keskelle. Suksen liukupinnat ovat vapaat, jolloin niitä voi voidella, jolloin saa hieman paremman liuun suksen.